Jaahas, sit pitäisi tehdä jotain ruokaa tälle viikolle. Tässä olisi vähän kinkkusuikaletta. Tehdään tällainen wokki-juttu taas. Tää on erittäin hyvää. Tästä tulee hyvää. Tommosia on ja... Näistä tehdään jotain. Porvarilihaa. Porvarilihaa. Porvarilihaa on porvari. Sipulia. Sipulia. Tästä tämä lähtee taas. Pistetään heti siihen vähän jotain pippuria. Tämä on vähän huono tää mylly. No, kyllä riittää. Pistetään nyt vähän tosta yrttisuolaa. Noin. Sitten vaan vihanneksia joukkoon. Wokki-vihanneksia, nämä on loistavia tuotteita. Ei taida enempää mahtua. Joo, ei mahu enempää. Näillä mennään. Tähän tulee sitten nuudelia. Laitetaan vielä nuudelia sekaan 4 pussia. Nää täytyy tehdä nyt eri kattilassa. Täytyy nuudelit kypsentää eri kattilassa erikseen. Näitä löytyy. Joo, nuudelit tulee tässä. Pistetään näitä maustepusseja tänne ja vähän sekaan, niin tulee makua. Ei tarvi muita mausteita. Noin, eiköhän tämä riitä. Ja vettä päälle. No. Nämä kypsyy tässä ihan itsestään. Ja tännekin saa laittaa vettä kiehumaan. Vihannekset kypsyy täällä ihanasti hautumalla porisee. Laitetaan vielä 1 pussi tänne, kun tänne mahtuu sen verran. Ahneus iskee. Nyt ei kyllä mahu enempää. Mahtuuko kansi enää päälle? Ai niin. Tässä voisi nyt maustaa tätä jo. Tää on hyvä. Tästä tulee suolaakin sopivasti. Noin. Muuta ei tarvi.
tunnin päästä siinä hautuu ja muhii, niin eiköhän tämä ole hyvää ja valmista. No niin, täällä ollaan valmista. Aha. Sitten vielä nuudelit sekaan. Vähän on ahdasta, mutta eiköhän tästä herkkua saada sitten. Tällaista ruokaa. Helppoa ja nopeaa ja hyvää. Nam nam.